Hyvät ystävät, hyvät katselijat ja kuulijat, vähän avaruusaihetta. Ja aika kylmä aihe, maailmanloppu. Mennään nyt sitten näihin, mitkä aiheuttavat maapallon ja aurinkokunnan ja sekä koko linnun radan maailmanlopuun, niin tässä tapahtuu useita samanaikaisesti vähän. Mutta tämä isompi maailmanloppu tulee paljon aikaisemmin kuin tähän asti on luultu. Ja se on Andromedan galaksi, joka törmää linnunrataan. Ja linnunrata on paljon pienempi kuin Andromedan galaksi. Ja tämä linnunrata sattuu olemaan meidän kotigalaksimme. Ja se repii aineen kappaleiksi, jolloin syntyy tuhoutuu tähtiä, mutta myös toisaalta syntyy uusia tähtiä. Mitä aurinkoon tulee, niin sitä on ennustettu, että se viimeistään 4,5 miljardin vuoden kuluessa hiipuu siniseksi kääpiöksi, jota aikaisemmin maapallo sitten on käristynyt kuivaksi, valtameret ovat haihtuneet ja kaikki elämää maasta kadonnut, koska sitä aikaisemmin tämä aurinko on pullistunut niin sanotuksi punaiseksi jättiläiseksi ja imaissut kaikki lähellä olevat planeetat sisuksiinsa. Maata se ei välttämättä tarvitse imaista. Riippuu vähän kuinka kaukana se on, mutta maan tuho se kuitenkin on, koska se paistaa sitten maapallon tulipätsiksi ja kuivattaa kaiken veden pois. Ja sitten se vähitellen tämä aurinko, kun se on punaiseksi jättiläiseksi tullut, valtavan kokoiseksi palloksi, niin se vähitellen alkaa kasaanpäin ja siitä tulee sininen kääpiö, joka on kylmä planeetta. No, sanotaan kylmä tähti, sanotaan näin. Mutta tätä aikaisemmin siis tapahtuu tämä kolaariavaruudessa, jolloin nämä kaksi galaksia törmäävät toinen toisiinsa. Ja mikä olen ymmärtänyt, niin tämä Andromedan galaksi lähestyy noin 5000 kilometriä sekunnissa. Mutta se on hyvin kaukana vielä, siihen menee vielä siis se 3 miljardia vuotta aikaa. Mutta sitä aikaisemmin voi tapahtua jo hyvin monta muutakin asiaa, muun muassa jossain lähiseudun tähdissä voi tapahtua gammasäde purkaus, joka paistaa ja sulattaa maapallon melkein, jos se säde osuu kohdalle. Gammasäde on kaikkein voimakkain säde, mikä avaruudessa voi olla, ja sillä on energiaa yhtä paljon muutamassa sekunnissa, 5–6 sekunnissa. Purkautuu enemmän kuin 20 miljoonassa vuodessa, ja se on sellainen säde, aivan vähän niin kuin lasersäde, eli kapeakilmainen säde, ja etenee pitkälle, hyvin kauaksi. Ja sitten kun se osuu tietylle kohdalle, niin siitä kärventyy sitten ja paistuu tavalla tai toisella voimakkaan säteilyn vaikutuksesta ihmiset kuolevat lähes välittömästi. Ja kaikki eläimet ja seuraavat kasvit ehkä pidempään kestää, mutta se tuho on paikallinen
tiettyä, riippuu vähän ilmansuunnasta, että se on, se ei läpäise siis maapalloa, mutta tuhoaa sen kohdan, mihin se sattuu sitten osumaan. Mutta tällaisesta kamasede-purkauksesta ei ole paljon kirjoitettu, että onko maapallon historiassa näkyvissä tällaisia purkauksia, mutta niitä kyllä varmasti saattaa olla ollut, mutta ne on tapahtuneet siis jo kauan ennen ihmisen tuloa maapallolle ilmeisesti. Että, mutta tähden räjähdyksen väitetään tapahtuneena ainakin yhden kerran ihmiskunnan historiassa. Näin tilastollisesti se voisi olla mahdollista, mutta se on eri asia kuin tämä kamasede-purkaus. Ja tällainen tähden räjähdys tarkoittaa sitä, että ei ole yötä eikä päivää, vaan se on päivä on siis hyvin pitkä, jolloin on valoisampaa kuin melkein aurinkossa. Siis monta päivää, monta ehkä viikkojakin ja kuukausia voi olla siis ettei pimeä lainkaan. Tätä tarkoittaa tähden räjähdyksen tuottama valo. No mitäs muuta sitten siellä tapahtuu? Voi tapahtua sellainen, kun aineen täydellinen romahdus yhtäaikaisesti avaruudessa. Eli kaikki massa luhistuu yhtäkkiä kasaan, niin kuin mustassa aukossa tapahtuu. Ja junan päivänä tämä aine voi sitten mennä kasaan kaikki, koko avaruus, mennä joko useampaan pisteeseen tai sitten yhteellä ja emme kukaan voi tietää, mutta tämä on fysikaalisesti aivan mahdollista tämä, että aine luhistuu sitten kasaan eri aikoina tai yhtä aikaa pieneen pisteeseen. Koko avaruus häipyy siis pois. Tätä vaikea noin järjellä edes selittää tällaista asiaa, mutta aine siis voi romahtaa. Ja aineen romahtaessa niin nämä painovoimat ovat niin hirmuisia, kun jos maa romahtaa mustaan aukkoon esimerkiksi, niin se menee sen halkaisijaan 50 milliä. Siis maa kutistuu 50 milliä. Aineen tiheys, jos voidaan sellaista termiä löysi käyttääkään, koska siinä nämä fysiikan lait menevät täysin jotenkin häränpyllyä. Mutta kyllä se aine kasanpäin menee, se on totuus. Mutta se eri kysymys on, tapahtuuko sitä ollenkaan vai milloin se tapahtuu.